Tervetuloa taas mukaan linjoille. Tänään jatketaan sosiaalilääketieteen aiheiden parissa. Tämä onkin itse asiassa sarjamme 12 osa jo. Niinpä taitaa olla. Ja tänään syvennytään tarkemmin tähän Suomen kuntoutusjärjestelmään. Käydään vähän läpi, että miten se vastuu kuntoutuksen järjestämisestä oikein jakautuu, kuka tekee mitä ja miksi. Lähdetäänkö purkamaan tätä? Joo, lähdetään vaan. Se voi ensi alkuun tuntua aika monimutkaiselta kokonaisuudelta, kun vastuu on jaettu pääasiassa 3 isolle toimijalle. Niin just. Ketkä ne olikaan? No ne on siis hyvinvointialueet, Kela ja sitten vakuutusyhtiöt. Mutta kun hahmottaa sen, mikä on kenenkin päätehtävä, niin se kokonaisuus kyllä siitä niin kuin selkeänee. Käydään ne vaikka yksitellen läpi. Kuulostaa hyvältä. Aloitetaan sieltä julkiselta puolelta eli hyvinvointialueista. Mikä heidän tontilleen kuuluu tässä kuntoutuksen, sanotaanko, kentässä? Joo, no hyvinvointialueiden vastuulla on se niin sanottu lääkinnällinen kuntoutus. Lääkinnällinen, okei. Kyllä. Se on siis ihan osasta julkista terveydenhuoltoa ja sen tavoite on nimenomaan parantaa tai ylläpitää sun siis kuulijan fyysistä, psyykkistä tai sosiaalista toimintakykyä. Aivan. Jos on joku sairaus tai vamma tai sen kanssa eletään. Semmoinen ihan klassinen esimerkki voisi olla fysioterapialeikkauksen jälkeen. Joo, se on tuttu. Lain mukaan niiden hyvinvointialueiden pitää järjestää asukkailleen esimerkiksi kuntoutusneuvontaa, toimintakyvyn arviointia, kuntoutustutkimuksiakin ja sitten tietty keskeisiä apuvälineitä ja tarvittavia kuntoutusjaksoja. Eli aika laaja kattaus kuitenkin. On joo, mutta tärkeä rajaus on se, että he eivät järjestä sitä kuntoutusta, joka kuuluu Kelan vastuulle. Ahaa, eli siinä on selkeä ero. Pääfokus on siis siinä arjessa pärjäämisessä ja toimintakyvyn tukemisessa niin kuin yleisellä tasolla. Just niin. Ja toi rajaus Kelaan on kyllä kiinnostavaa. Sehän tarkoittaa varmaan, että kuntoutujan itsensäkin pitää olla vähän kartalla siitä, kenen vastuulle se oma tilanne niin sanotusti kuuluu. Juuri näin. Se voi joskus vaatia vähän selvittelyäkin. Ja tässä kohtaa Kela sitten usein astuukin kuvaan. No niin, avataanpa sitten sitä Kelan roolia seuraavaksi. Miten se eroaa näistä hyvinvointialueista ja mihin Kela ihan erityisesti keskittyy? Joo. No Kelan kuntoutuksen ydinajatus on työ- ja opiskelukyvyn tukeminen ja parantaminen. Okei, työ ja opiskelu. Kyllä. Eli jos sairaus tai vamma uhkaa sun mahdollisuuksia jatkaa työssä tai opinnoissa tai vaikeuttaa niihin palaamista, niin silloin Kela on todennäköisesti se oikea osoite. Selvä. He järjestää esimerkiksi ammatillista kuntoutusta. Se voi olla vaikka työkokeiluja tai uudelleenkoulutusta. Ja sitten myös sitä vaativaa lääkinnällistä kuntoutusta. Aivan, se vaativa lääkinnällinen. Juu. Henkilöille, joilla on joku vaikea vamma ja sen takia merkittäviä haasteita arjessa selviytymisessä. Joo. Lisäksi Kela korvaa kuntoutuspsykoterapiaa 17-67-vuotiaille just sen työ- tai opiskelukyvyn parantamiseksi. Ja sitten on vielä ne harkinnanvaraiset kurssit, kuten sopeutumisvalmennus. Ne kuuluu myös Kelan palveluvalikoimaan. Tämä selkeyttää kyllä paljon, eli hyvinvointialueen se lääkinnällinen kuntoutus ja Kelan ammatillinen tai työkykyyn tähtäävä kuntoutus, ne voi siis periaatteessa kulkea vaikka rinnakkainkin, jos on eri tarpeita. Kyllä, juuri näin voi olla, ja se on hyvä muistaa. Mutta Kelan keskittyminen nimenomaan siihen työ- ja opiskelukykyyn tarkoittaa sitä, että jos se sun kuntoutustarve ei suoraan liity näihin, olet vaikka eläkkeellä, niin Kela ei välttämättä ole se ensisijainen taho. Joo. Ja silloin katse kääntyy useammin sinne hyvinvointialueen suuntaan. Selvä homma. No sitten on vielä se 3. iso peluri, eli vakuutusyhtiöt. Milloin, missä tilanteissa niiden vastuu sitten aktivoituu? Vakuutusyhtiöt, ne tulee mukaan kuvioihin silloin, kun se kuntoutuksen tarve johtuu työtapaturmasta, ammattitaudista tai liikennevahingosta. Okei, eli tapaturmat ja ammattitaudit. Juuri niin. Ja näissä tapauksissa vakuutusyhtiön vastuu on ensisijainen. Ensisijainen. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että heidän korvausvelvollisuutensa menee Kelan ja hyvinvointialueiden edelle. Eli he maksavat ja järjestävät sen kuntoutuksen. Aha, selvä.
Ja he korvaavat sitten tarpeen mukaan niin ammatillista, lääkinnällistä kuin sosiaalistakin kuntoutusta. Tavoitteena on tietysti se, että työhön paluu tai siellä arjessa selviytyminen taas onnistuisi. Eli jos sattuu vaikka työtapaturma tai todetaan ammattitauti, niin se polku on tavallaan selkeämpi. Yhteys oman vakuutusyhtiön on se ihan ensimmäinen askel. Just näin. Tämä varmasti helpottaa sitä oikean luukun löytämistä just näissä, ikävissä tilanteissa. Kyllä, se tuo selkeyttä siihen, kenen puoleen kääntyä. Hyvä. Nämä 3 hyvinvointialueet, Kela ja vakuutusyhtiöt, ne kattaa siis sen suurimman osan tästä kuntoutuksen järjestämisestä, mutta sanoit aikaisemmin, että on muitakin toimijoita siellä kentällä. Kyllä, joo. Tämän pääkolmikon lisäksi on hyvä tietää muutama muukin taho. Työeläkelaitokset esimerkiksi. Ne järjestävät ammatillista kuntoutusta työelämässä oleville, joiden työkyky on uhattuna sairauden takia. Huolto. Sehän tukee työssäkäyvien työkykyä niin kuin ennaltaehkäisevästi ja työpaikalla tehtävin toimin. Joo, se on tärkeä osa sitä kokonaisuutta. Kyllä. Ja sitten on vielä valtiokonttori, joka vastaa sotainvalidien ja veteraanien kuntoutuksesta. Eli tämä kokonaisuus täydentyy näillä vähän niin kuin erityisrooleilla. Kiitos, tämä oli tosi selkeä läpikäynti. Eli jos tiivistetään ihan lyhyesti, vastuu jakautuu pääasiassa hyvinvointialumeille, se lääkinnällinen kuntoutus siellä arjessa. Joo. Sitten Kelalle työ- ja opiskelukykyyn liittyvät jutut. Kyllä. Ja vakuutusyhtiöille tapaturmat, ammattitaudit ja liikennevahingot. Ja tätä pakettia täydentää sitten vielä muutama erityistoimija. Juuri näin, hyvin tiivistetty. Toivottavasti tämä vähän avasi tätä järjestelmän rakennetta. Vaikka vastuut onkin jaoteltu, niin se todellinen kysymys siellä arjessa on usein se, että miten saumattomasti se tieto ja palvelut kulkee eri toimijoiden välillä just siinä sun omalla yksilöllisellä kuntoutuspolulla. Niin se on varmasti se haaste. Se onkin sitten jatkuvan kehittämisen kohde ja tärkeä pohdinnan paikka. Jos sulla, kuulija, heräsi tästä ajatuksia tai kysymyksiä, niin jaa ne ihmeessä tuonne alle kommenttikenttään. Juuri näin. Keskustelu jatkukoon siellä. Kiitos paljon, että kuuntelit tämän 20. sosiaalilääketiedejaksomme ja kuullaan taas ensi kerralla. Moi moi! Moi!